Tässä Sporttivartti ja Syvämykiön uintikeskus. Vieraanamme on uimari Timo Silakka ja hänen valmentajansa Raimo Vormisto. Tervetuloa. Mikä on Timon kunto tällä hetkellä? Helvetin rautanen, me on runtattu. Ensin viime kevät runtattiin niin pelkkää allasta ja kesäinen järvessä koko kesä, se Nukkujärvessä ja Söijärvessä. Ja ei me Barcelonan joukkueeseen päästy, mutta kyllä se kunnossa on. Kesä lähestyy huimaa vauhtia. Mitkä ovat tavoitteet? Jos pirrikunnallisiin päästään, niin perkelee hyvä. Millainen Timo on uimarina noin fyysisesti? Se on aika äkäinen luonne ja tommonen vähän käppänä se on, mutta kyllä se perkele veressä, niin se muuttuu jotenkin, se on aika sutjakka. Hyvä. Mitkä ovat Timon omat tuntemukset? No niin, poikum. Otetaan vähän kuivaharjoittelua ennen kuin laitetaan räyttään tonne kervin. Uimisessa on nimittäin nää liikkeet. Älä nyt perkele pelaa kyllä. Asittan. Ota vähän sammakko. On reilu potkut ja koira. Muista kuka koira oli? Kissa. Helvetti. Ja sitten järvi. No niin, poika. 25 metriä sekauintia. Valmiinanne. Ja koiralla lähtee. Ja sitten vapaata ja perse ylös. Ja happea, pitää laita perse ylös. Ja selkää, vähän sammakkoa ja he peroista. Joo. Seinä tulee vastaan, varo perkele. Poikelle. Katsos nyt, poiku. Tää on tää lähtöhyppy, niin tää on helvetin tärkeä. Hyppäät vähän korkeammalta, kun muut tippaat tänne puolen alta, se jää vähemmän uitavaa. Se on henkisesti hirveä murennus. Katse horisontti! Sieltä Timo saapuu 25 metrin läpsäytyspaikalle. Mitkä ovat Timon omat tuntemukset uinnista? No, mulla on kotiasia kunnossa ja vesi on aika hieno elementti.